Moristava kaikille, se on Kärki täällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite Top 10 videota. Ja tässä videossa käydään Top 10 kaikista tryhardeinta skiniä, jota tässä Fortniteissa on. Eli jos näette jotain näitä skiniä in-gameissa, niin mitä todennäköisemmin tuutte kuolemaan, tai ainakin tulee vähintäänkin todella tämmöstä hikistä gunfightia tai buildfightia. Että varmastikin nämä viholliset kyllä on suhteellisen hyvä pelaamaan, jos ketään näitä teidän vastaan sitten tulee. Joku voisi sanoa, että nämä skinit on jopa ihan pay to win tyylisiä, jotkin näistä varsinkin kun mennään tuossa listalla ihan ylöspäin, koska se etu, että minkä nämä skinit antaa, on aika korkea. Ennen kuin mennään tämän videon pari, niin mulla tosiaankin on nytten tämän päivän ajan, eli tässä videossa nimenomaan tästä Reaper Pikaksesta, tämä giveaway, joka nytten tuli yli 300 päivän jälkeen tänne itemisoppiin nytten ekaa kertaa. Eli jos haluatte osallistua tähän giveawayhin, niin kommentoikaa teidän suosikkiskini koko tästä Fortniteista, pistikää tykkäykselle videolle ja tilakaa tämä kanava näillä ilmoituksilla, niin ootte sitten mukana tässä giveawayn arvonnassa. Ja jos et vielä oo pistänyt tota mun karkea FPS-koodia tonne itemshoppiin, kun meette tohon support a creator kohtaan, arvostaa sitä ja saadaan paljon. Ja mitä useampi tyyppi pistää tota koodia, niin sitä enemmän me myöskin voidaan tehdä näitä kaikkia giveawayita. Esimerkiksi just pari päivää sitten me tehtiin sitä Diefire Legendary 2000 V-Bucksin giveaway. Me annettiin myöskin starter packia eilen, nyt me tehdään tästä giveawayita. Eli mitä useimmat tyypit pistää just sitä mun koodia tonne itemshoppiin, te tosiaankaan ette yhtään mitään sitä menetä, se tukee mua ja nimenomaan auttaa mua myöskin tekemään paljon enemmän näitä giveawayita, eli pistäkää ihmeessä toi koodi, menee 10 sekuntia, arvostaisi sitä ihan sairaan paljon. Eli miten mä sitten oikein järjestin nämä skinit, mitä tässä listalla nyt sitten tulee olemaan, on totta kai sen mukaan, että koska ne on edellisen kerran ollut täällä shopissa, kuinka harvinaisia on, ne on siinä mielessä, että jos totta kai jostain season 2:lta on edellisen kerran tää shopissa ollut tää skini, todennäköisesti pelaajat myöskin on suhteellisen hyviä, on pelannut tätä peliä ihan sairaan kauan, tietää mitä tekee, mutta sen lisäksi myöskin tää ulkonäkö tavallaan, että kuinka isoja nämä skinit on, ja vähän se muitakin piirteitä, niin otin huomioon just tätä listaa tehtäessä. Sen takia huomaatte, että tällä listalla tulee olemaan aika paljon näitä naisversioita näistä skineistä, koska nyt ylipäätään on vähän sen pienempiä, eli tässä näin näette vähän sen vertailua tuosta meidän jalkapalloskinistä, ja sitten tästä Durman-skinistä, tai Durburger-skinistä, mikä ikinä tämän nimi nyt oikein sitten onkaan. Ja huomaatte, että tämä skini on todella paljon pienempi, tämä naisversio tästä näin. Totta kai myöskin niin tämä backblingi tuossa noin vaikuttaa tuohon asiaan, mutta vaikkei tuota backblingiäkään olisi, niin esimerkiksi tämä Dyer-skin, joka on meidän tämän seasonin tier 100-skini, on todella merkittävä ero justiinsa tämän kuun puolesta. Ja totta kai mitä pienempi tämä skini on, niin sitä vaikeampi jossain tilanteessa vihollisen saattaa olla nähdä teitä, esimerkiksi jos olet jonkun puun takana tai jonkun suojan takana, muuta tämmöistä näin. Ja myöskin kun te ADS, että koitatte ampua noita vihollisia, niin jotkut näistä skineistä, kuten tuosta takaa näette, blokkaa ihan sairaan paljon tätä surutua. Eli jos sieltä päin justiinsa joku vihollinen on tulossa, te näette sen vihollisen joillain skineillä, jollain skineillä ette, niin tosiaan koitin ottaa monta tämmöistä eri juttua tässä näin huomioon. Mutta mennään nyt tämän videon pariin tässä näin, ja ensimmäisenä skininä meillä on tämä Black Knight. Tämä itse asiassa on yksi meidän kahdesta miesversiosta koko tällä listalla, eli siis todella paljon, kuten sanoin, on tulossa näitä naiskineja tässä listalla. Tämä Black Knight on pelkästään sen takia tällä listalla, koska yksi, tämä on todella vaikea skini saada, tämä niinku harvinainen skini saada. Tätä ei enää ikinä tänne itemshoppiin pitäisi tulla. Mä tiedän, että just tämä Reaper Pikaksi tuli, Skull Trooperi tuli, mutta koska tämä on kuitenkin tämmöinen Balbasin skini, niin tätä ei pitäisi ikinä tänne itemshoppiin tulla. Ja jos jotain tämmöistä vihollista vastaan tuutte, jolla on tämä Black Knight, niin tiedätte, että se on ainakin pelannut tuosta Season 2 lähtien, ja todennäköisesti myöskin pelannut Season 2 aikana aika paljon, koska tämä oli nimenomaan semmoinen viimeinen unlocki tuolta Season 2. Eli sen takia justiinsa tämän listan 10. siellä, vaikka tämä suhteellisen iso kokoinen onkin, niin myöskin tämä backblingi tässä näin on tosi pieni, tavallaan niinku tämmönen litte, tämä shieldi nimenomaan, eli niin voi olla aika todella tryhardiskini myöskin. Tämä 9. meillä tällä listalla on meidän Renegade-skini, ei ole Renegade Rideri, vaan tämä vähän sen helpompi skini saada versio, eli siis tämä tosiaankaan ei ollut itemshopissa moneen kuukauteen, mä haluan sanoa, että noin 6 kuukauteen puoleen vuoteen, nyt se sitten itemin on ollut pari kertaa tuolla itemshopissa, mutta muutenkin, jos näette tämän skinin, niin tiedätte, että todennäköisesti jonkin monen tryhardi, koska yksi voi olla, että tämä on nostanut tämän skinin ihan saran kauan aika sitten, tai sitten vähintäänkin, että tämä on mahdollisesti tryhardi sen puolesta, koska tämä skini kuitenkaan ei mikään tämmöinen hirveän hienoa, eli mitä tämä sitten tavallaan tuo on nimenomaan just tätä etua vähän sen näin gunfightiin, koska tämä todella tämmöinen pienikokoinen on, niin ehdottomasti on tämmöinen tryhardi skini, ja mä sanoisin, että tämä on just niin, vähän sen enemmän tryhardi skini kuin
kuin mitä toi Black Knight. Seuraavana kahdeksantena meillä tällä listalla on Rapsalion, ja monet varmaan ei ehkä olisi olettanut, että tää skini tällä listalla on, mutta jos katsoo noita jotakin pro-pelejä, näitä kun ne scrimmaa ja kaikkea niinku tämmösiä kompetitiivimatseja ja muutenkin, niin noita Rapsalion skinejä näkee tuolla suhteellisen paljon, että toi väritys myöskin tuossa skinissä on hyvä, totta kai tämmönen naiskini, todella pieni, ja myöskin niin tälle sopii justiinsa jotain tämmösiä viitta backblingejä tai shieldi backblingejä, jotka on aika lailla ne ainoat tämmöiset backblingit, mitä yleensä nämä kompetitiivityypit pelaa tai käyttää silloin, kun ne pelaa justiinsa näitä kilpailullisia matseja. Eli tämä Rapsalion menee tämän listan kahdeksannelle sijalle. Seuraavalta sijalta meiltä löytyy varmaan tämän listan ehkä kaikista harvinaisin skini, eli tämä todella ruma, ehkä voi sanoa, Aerial Assault Trooper. Ja tämä nimenomaan on sen takia tällä listalla, koska tämä on periaatteessa Season 1 skini, että tämän piti tämä silloin tuolta itemisopista ostaa, mutta tämä todella, todella harvinainen skini on, tämän ikinä enää ei pitäisi tänne itemisopiin myöskään olla tulossa, ja jos näette jonkun tyypin, jolla tämä skini on, niin tiedätte, että tämä tyyppi on pelannut aivan uskomattoman kauan aikaa tätä Fortnitea, on ehdottomasti yksi näistä kaikista OG-pelaajista. Varmaan jotkut teistäkin on pelannut tätä Fortnitea silloin, kun tämä skini tuolla itemisopissa oli, mutta varmaan hirveän monet teistä ei sitä sitten mahdollisesti ostanut, koska kuten mä sanoin, niin toi mikään tämmönen älyttömän hieno skini ei ole, mutta ehdottomasti, jos näette ton skinin, niin todella vaikea vaitti on tulossa. Seuraavana meillä tällä listalla on tää meidän Season 2 Balbasin Royal Knight skini. Tää tosiaankin on justiinsa tää naisversio tästä skinistä, koska tää on vähän sen pienempi kuin mitä se miesversio tästä vastaavasta skinistä. Myöskin tää backblingi tosiaankin on tämmönen shieldi, eli se hirveästi ei vie just tätä teidän näköä, jos ootte ADSM:ssä. Eli todella tämmönen pieni kokoinen skini, harvinainen skini, ja sen takia se on näinkin korkealle tällä listalla päässyt. Seuraavana meillä on tää Sparkle Specialisti, joka ikään kuin myöskin toi äskeinen skini on todella, todella vanha skini, ja monilla varmastikaan tätäkään skiniä ei ole, että tääkin nimenomaan on tämmönen Season 2 skini, naisversio jostain skinistä, eli mikään niinku semmonen hirveän harvinainen ei välttämättä oo tuossa in-gameissa, jos meette pelaamaan tämmöstä vastaan, niin, tai että niinku olisi harvinaista, että tämmönen olisi aikamoinen tryhardi, jos joku tyyppi tätä skiniä tässä näin käyttää. Seuraavana meillä on tällä neljännellä sijalla Nook Opsi, ja tää on ihan hieno skini, tää tosiaankin on meidän viime joulun skini, eli tosiaan niinku todella todella harvinainen skini muutenkin, ja ihan jees näköinen kanssa, mä tiedän, että monet tätä skiniä haluaisi, mä tiedän myöskin, että nämä chanssit on suhteellisen korkea, että meille on tulossa näitä jouluskinejä nytten tuossa parin kuukauden päästä tänne itemshoppiin myyntiin noin puolentoista kuukauden päästä, ja tääkin todennäköisesti sitten olisi tulossa uudelleen tänne itemshoppiin, pistäkää meistä näin kommentein, ostaisitteko te tän Nogopsin, jos tää uudelleen tänne itemshoppiin tulisi, todennäköisesti mä ehkä itse ostaisin, koska tää on aika hypetetty tämmöinen skini, mutta periaatteessa taas samat syyt, että minkä takia tää on näin korkealla tällä listalla, on se, että tää on todella vanha skini, tätä ei ole ollut tuolla itemisopissa myynnissä todella todella pitkään aikaan, ja tää on just tämmönen pienikokoinen skini, eli kaikki tryhardit varmastikaan ei pistäisi pahakseen, jos tämmöistä skiniä joutuisi käyttämään. Kolmannelle sijalle mentäessä meillä on Gold Trooperi, ja tää on justiinsa aika lailla näitä meidän viimeisiä nimenomaan tämmöisiä harvinaisia skinejä, jota me voidaan olettaa tulevan tänne itemshoppiin uudelleen myyntiin, totta kai näiden jouluskinen ohella, mutta Gold Trooperi jälleen kerran todella todella pienikokoinen skini, ja jos tämänkin skinin näette jossain tämmöisessä pulpamastissa normaalisti, kun pelaatte, ja näette Gold Trooperin, niin se ehdottomasti on paljon paljon pelottavamman oloinen kuin toi Gold Trooperi nykyään, koska tietenkin Skull Trooperi uudelleen tänne shoppiin tuli, mutta tää Gold Trooperi ei vielä oo tullut takaisin. Mä tiedän, että tästä on huhuja, että tää tulisi item shoppiin myyntiin tuossa pari viikon päästä 11. päivä 11. Saa nähdä, että tuleeks tää silloin myyntiin, mutta tällä hetkellä todella todella tryhard skini, jos tää uudelleen tulee, niin sitten tää varmastikin tippuisi vähän sen alemmaksi tällä listalla, mutta koska todella harvinainen skini, tämmönen pikkukokonen skini, naiskini, niin sen takia noin korkealla tällä listalla. Toisella sijalla meillä on Renegade Rider, joka on todella yleinen skini näiden tryhardien keskuudessa kaikilla, kenellä tavallaan tämä Renegade Rider on, jos katsoo jotain näitä kumppimatsia, ja varmasti nyt kun on just tämä Twitch-koni, jossa on justiinsa näitä kaikkia pro-pelaajia ja kaikkea tämmöistä näin, niin varmastikin tuutte myöskin näkemään näitä tätä Renegade Rider-tunnusta, tai niinku tätä skiniä tuolla aika paljon, koska yleensä niillä niin tavallaan Epicin tunnuksilla on joka ikinen skini, backbling ja kaikki tämmöiset jutut unlockattuna, eli kaikilla tavallaan niinku siellä on mahdollisuus käyttää tätä skiniä, niilläkin tavallaan, kenellä normaalisti tätä skiniä ei ole, joten varmastikin tuutte näkemään tätä skiniä aika paljon siellä. Ja sitten aivan ykkösenä meillä on tämä jalkapalloskini, tarkemmin ottaen
joku näistä naisversioista, eli esimerkiksi just tämä Clinical Crosser, ja syytähän näin on nimenomaan se, kuten olla muillakin skineillä, tämä on todella todella pieni kokonainen, mutta te myöskin voitte vaihtaa tämän skinin väriä, mikä on totta kai niin kuin tosi mukava tämmöinen extra kustomisaatio vaihtoehto, että te pystytte vaihtamaan minkä värinen tämä skini on, niin se myöskin saattaa mahdollisesti auttaa teitä jossain tilanteessa aavistuksen verran, mutta justiinsa, että tämä on ihan sairaan pikkuinen pikkuskokonen, jos vertaatte justiinsa tämän skinin kokoa esimerkiksi tuohon Durburgeri skiniin tai sitten tähän Dire skiniin, joka on tämä meidän tämän seasonin maksimi tieri skini, niin huomaatte, että toi on älyttömän paljon pienempi, ja jotkut näistä skineistä, esimerkiksi justiinsa toi crackshotti, niin sen pää tavallaan kuin ADS, että menee tavallaan tuosta ruudusta yli, että se ehdottomasti kanssa niin kuin tosi tämmöinen huono skini on, vaikka se onkin todella harvinainen, se todennäköisesti, jos jotkut tyypit osaa pelata sillä, tai jos jollain tyypillä tämä skini on, niin todennäköisesti niin ne on hyviä pelaamaan, mutta jos te käytätte sitä, niin pistätte teidän itteenne aika isoin tämmöisen alilyöntiasemaan useissa kohdassa, jos vertaa justiinsa esimerkiksi tähän jalkapalloskiniin. Mutta hei, se niin oli aika lailla tää video tässä näin. Jos te vielä pistänyt tykkäys tälle videolle, pistäkää ihmeessä, arvostaisin sitä ihan sairaan paljon. Olisitte mukaan, pistäkää ihmeessä kanssa toi mun koodi tonne Support a Creator -kohtaan tuolla itemisopissa, niin arvostaisin sitä. Ja auttais mua tosiaankin tekemään enemmän näitä giveawayta ja kaikkea muuta mukavaa. Mutta se oli siinä, pistäkää tykkäys, tilatkaa kanava, jos olette uusia, pistäkää ilmoitukset päälle ja näkyy ensi kerralla. Moikka!